Jakamiskulttuuri on vallannut toimintatavat niin työpaikoilla kuin henkilökohtaisessa tiedonhallinnassa. Jaamme ja välitämme tietoa ja sisältöä yhä enemmän kollegojen ja ystävien kesken ja pääsemme näin käsiksi valtavan tietomäärään helposti. Tiedon, tiedostojen tai sisällön jakaminen ei tarkoita niiden siirtämistä tai lähettämistä toiselle, vaan jakamiseen liittyy aina jokin osallistava tavoite. Sosiaalisessa mediassa jaettu sisältö voi olla lukija aktivoivaa tai markkinoillisessa tarkoituksessa jaettu, kun puolestaan tiedoston jakamisella pyritään yhteisölliseen työhön tai kontribuutioon. Tiedon jakamiseen liittyy paljon pelkoa ja haasteita, mutta yhtä lailla mahdollisuuksia ja turvaa. Tärkeintä on tiedon jakamisessa noudattaa olemassa olevia sääntöjä ja hyviä tapoja sekä tutustua tarkkaan eri kanavien toimintatapoihin tiedon jakamisen suhteen. Tiedon ja sisällön jakamisessa ei ole rajoja. Kuvat, videot, tekstitiedostot ja kansiot sisältöiden ovat digitaalisesti jaettavissa erilaisten sovellusten ja ohjelmistojen kautta. Sisältöjen koot ja kohderyhmä määrittävät usein jakamiseen soveltuvan kanavan valinnan. Omaa sisältöä ja itseottamia kuvia saa itse jakaa vapaasti, kunhan muistaa sisällön haavoittuvuuden. Jos kirjoitetussa sisällössä käsitellään arkaluontoista tietoa tai jos kuvissa näkyy tunnistettavia ihmisiä, pitää olla tarkkana, Sisältöihin liittyviltä tahoilta ja niihin kytkeytyviltä ihmisiltä pitää aina pyytää lupa julkaisuun ja jakamiseen. Sama koskee muiden tuottamia tietoja ja sisältöä, vaikka jakaisit tiedon vain muutaman ystävän kesken. Tiedon jakamisen asetuksia voi säädellä eri medioissa ja ohjelmistoissa itse. Pilvipalvelut tarjoavat oivan keinon siirtää suuriakin tiedostoja linkin avulla toiselle. Mutta kannattaa varmistaa, että linkki on tarvittaessa suljettu salasanalla tai sen avaaminen on mahdollista vain tietyillä ihmisillä. Jakamisasetukset voivat jakautua esimerkiksi näin. Yksityinen sisältö, johon vain itse pääset käsiksi. Tietyille henkilöille jaettu käyttöoikeus tietolähteeseen. Linkki, jolla määritetyt henkilöt tai ryhmät pääsevät sisältöjä tarkastelemaan tai muokkaamaan. Julkinen linkki, jolla kuka tahansa pääsee sisältöihin käsiksi. Avoimesti ja julkisesti jaessa oleva tieto, joka löytyy myös hakukoineella haettaessa. Tutustu tiedon joko asetuksiin ja käytä tervettä järkeä!